Mikko! Ei sinun tarvitse hypätä! Tai kyllä sinun tarvitsee, koska olet niin paska jätkä. Sinun täytyy kuolla. Hyppää heti. Mitä? Käänteispsykologiaa! Ei! Minä hyppään silti! Olet oikeasti ihan paska tyyppi ja sinun pitää hypätä. Toivottavasti kuolet oikein tuskallisesti. Täällä on Samikin samaa mieltä, että olet aivan turha ja homotyyppi. Vai mitä Sami? Juh! Kuka Sami on? Mun pyräskyvi Reetsa! Mika! Minä haen nyt Reetsa sitä ennen näin. Usko pois. Ja hän on samaa mieltä. Katso vaikka. Reetsa! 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 No, mitäs mieltä olet, jos Mika hyppää? Hyppää vaan! Siinä kuulet, Mika! Paras kaverisikin vihaa sinua, senkin pieni paskiainen. Hyppää! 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 En mä hyppääkään, liittykää, Sami! Oi! Onko se kuollut? Tuppi Sami kokeilla. Joo, Ai, mitä perhe?